Tuutko online? En tuu. Koska sitten jos jotkut näkee sen videon, niin voi ottaa sun nimen ja kuuttuu sua. Se ei online se. Ei siinä ole järkeä online tehdä sitä. Ei siinä ole järkeä, me kuvataan YouTube-videota. Ja me ollaan online. Kuvaat sä? Koska tuolla näkyy tommonen aika, niin kun sullakin näkyy, niin se tarkoittaa sitä, että kauanko se on ollut jo se. Eikö mulla ei näy? No en tiedä, se ei varmaan sulla näy. Mutta se pitäis olla päällä se sun. Mä saan ihan kohta 10 kemiä passista. Mä säästän kaikkia passin juttuja. Miksi? Mitä? Miksi? No kun mä voin tehdä videon niistä sit. Bro, tää bugas. Ei tää laske mua pellies. Pitää odottaa. Tää on niin hidas oikeesti. Mullakin kesti melkein 1000 vuotta päästä peliin. Ai chill. Pitää odottaa. Well, what the fuck? What's that, brother? Ja. Mitä se kestää? Oota. Odota jätkä! Ketä sä yrität? Brother, what's that? Ei tää jääty sun puhelin. Fuck! Ei kuvaa se video uudelleen. Ei jäätynyt. Jäätyhän. Ei vaippina jäätynyt! Jääty. Ei jäätynyt. Kato, oota. Katso, pitäis tulla. Mitä tää video näyttää oikeesti? Ei kaikki kato. No oli vielä vittu sulla pitää se peli. Ai! Tässä kestää! Mitä vittua? Oikeesti! Saatana puhelin! Vittu paska! Ei oo mitään vittua. Saatana puhelin! Ai ja. Oikeesti! Mitä vittua? Valtteri puhelin ei toimi. Eikö se puhelin niinku... Eikö se puhelin vaan käynnisty uusiksi, kun mä yritin nopea video kuvata? En tiedäkö miten sekin edes on. Ainakin mulla toimii. Kameras nyt päällä. Ja se kuvaa vaan mustaa. No ei voi pidä ole. Mä voisin. Onko se poosaamassa sen kameran? Joo, ja tee uudelleen se video. Miten se poostais? Sille helposti. Ja sitten sä voit poistaakin sen video. Mä en poista se, koska se on täyttä paskaa. No missä sä säästät sun troppejas? Siksi mä voin tehdä sen video edelleen. Haloo, Temu mainosli. Ei mä vois ostaa toi... Hetki, mitä mä ostaisin kaupasta? Älä, oota, saan mä päättää. Saat. Mä saan ostettu vaan pelaajakuvaakkeita. Onks siinä järkeä? Poistetaan. Tossa. Tämä. Joo se. Delete. Ja nyt painat tästä. Record. Aloita. No nyt Oota. Brother, what's that? No niin, vihreä. Brother, mitä vittua oikeesti? Brother, mitä äsken tapahtui? Mitähän paskaa äsken tapahtui? Mä säästän Kemiä sen video. Miksi? Voi ostaa. What the fucks? Vihdoinkin se unopäivitys on lähtenyt, koska se oli ärsyttävää. Niinpä. Sivussa. Bro, you broke it. Bro, it's broken. Hoitas sinä amput vaan. Kädet ylös. Eh.
Ei ammu vaan. Ammu vaan. Ammu. Ei toimi. Pelissä. Vihdoinkin tää paska toimii. Eikö se taas jäädä? Niin. What's that? Yes! Niin vihdoin sait kuvattua sun video. Vihdoinkin oikeesti! Time for trouble. Valtteri, aivan mitä? Ei tämä jätkulta pelaa tässä videossa. Tämä on Valtteri Pellinen, se kanava on nimi Valtteri Pellinen. Ja sit tekee videoita, käykää tilaa sen kanava. Ja tilatkaa myös minun, eli Pink Panther. Oikeesti! Ja mäkin kuvaan nyt tässä samaan aikaan videoa, Prove-videoa, kuvataan molemmat. Miksi mä häviän koko ajan? Tuo Kitti on vähän idiootti. Tai en mä tiedä, onko se. Minä ainakin joo. Mä kuvaan ainakin nyt. Bruh. Viitsin Kitti. Panna töihin. Ei, mä painin töihin. Niin äijä painit töihin. You go to work. Kitti ei mene töihin. Kitti ei mene töihin. Kitti ei Tuo mene. täydellinen painu vittua. Ai! Etkä nää huua sun video. Perkele. Jatketaan video ollut 6 minuuttia. Tää on mun video. Sama hitme. Ei kukaan kyllä lyönyt saa. Asabado. Butsu, mut se pelaa Byronilla, että päätä jo, että kellä sä pelaat. Ja Butsu, mut pelaa Byronilla, että herkä. Heitäs heit! Skate vaan kuulee. Tää sulla, kun ei mulla. Karon tappoi toi idiooti. Tai tuo Edgarin nimi oli Karon. Painu töihin! Oikeesti Ollia, painu töihin! Painu Edgarkin töihin. Edgar, painu töihin! Painu töihin! Hyvä selly. Painu töihin! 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 Hey, what's happening? Ai käsi! Se Edgar on liian hyvä tuolle Edgarille. Someone hit me. Another day, another dollar. What's the year? Aina mun varustetaan. Meillä mun varustetaan se iso tippu modet. Panu töihin, Edgar. Edgar ottaa tuo. Täällä on Gene! Perkele aie! Butsi ja Gene on täällä. Ei, nyt mä hävisin. Se tuli tuolta. Mä kuolin. Sama. Varppina mä kuolen. Hyvä Nani! Mä tässä nyt on mun gemejä sekä raastopassin. Mitä sä oot käyttänyt sun Gene? Näitä Stardroppeja. Säästele yhteen video. Tää muuten loppuu ihan kohta mun Brawl Stars. Ei vittu. No siinä ainakin tulee varmasti legendaarinen Stardroppeja sinne videossa. Varppina. Katsotaanpa. Pitäisikö näyttää mun rämää? 10 päivää Valtteri tää passi. Se on paska. Voi joskus tehdä vaikka skinien esittelyvideo. Joo, että mulla on normaali golfi näyttää tältä. Niin, sä voit tehdä skinien esittelyvideo. Mä oonkin aion tehdä. Tällä
12 kiveä. Joo, tän jälkeen tulee muuten skini-esittelyvideo mun kanavalle. Brawl Stars. Minun. Ei, miksi sä matkit mua? Vittu on matkinen maamu. Ei matki. Ei pannut töihin. Nössäs vaan matki. Ei keksi omia ideoita. Oi nyssy! Ja tuu mun naamalla.